Selinin kadulle on todella hankala. Kesti puoli tuntia tuossa ylitte pyörittää, liki 40 minuuttia. Ensiksi tuossa sai asukkaan pois viemään autonsa, että pääsi autolla kääntää. Sitten peräkärry tänne ja toi tuohon, niin monen 40 minuuttia mennä tupsahti. Että nyt sitten tuosta yrittää raivailla. Katsellaan, miten homma onnistuu. Talonmiespalvelu@gmail.com. Se on moro.